No niin, rakkaat katsojat, mun tuo valo on aivan miten sattuu täällä. Olisiko se noin parempi? Eli tervetuloa nyt seuraamaan. Avataan kesää tälleen oikein urakalla, nimittäin nyt vetään semmoset let's playt, että oksat pois. Nimittäin naamakameralla nyt tehdään redemption runi tästä mun Factorin aikaisesta Crash Bandicoot 2 let's playstä, mutta tällä kertaa se juju on se, että meitsi tekee nyt nämä trilogian kaikki kolme osaa tästä kivasti alta pois, että jaksoja rupee tulemaan ja kontenttia paukkumaan sinne teidän kotiappä, että eiköhän aloiteta täältä sitten mukavasti, mennään ihan Crash Bandicoot 1:een ja aloitetaan ihan alusta. Sillä on hirviästi karvaa nykyään tällä meidän Bandicootilla. On kyllä järkyttävät määrät. Laitetaan vähän... No ei näköjään laitetakaan. Olisiko nyt vähän parempi? Mitään ei tapahdu, rapu siitä pois ja... Hulpakat, tuolla ei ollut mitään, muisti väärin. Factorin boomer-aivot ei nyt aivan... riikallaa kaikkea, mitä täällä on tapahtunut, mutta on kyllä crispin näköistä. Crashi on vähän kankeempi kuin yleensä, mutta ei se meitä haittaa. Ja tämä on tosiaan tämä Let's Play ensimmäinen jakso. Ja Let's Play alkaa Crash Bandicoot 1 rannalta ja loppuu sinne Crash Bandicoot 3 aikamatkailu helkattiin. Siitä kombobreikkerit tulille. Ei mitään hätää. Piilopullo eikä laatikko. Noin. Yritetäänkö me saada kaikki laatikot? Mä en oo ihan varma. Eiks tää ois niinku helpoin? Tehän tää ois helpoin. Se varmaan pitää mennä täältä ennestään. Mä yritän saada kaikki laatikot, mutta aina ei välttämättä kaikkia laatikkoja saa. Okei, eli nyt me voidaan mennä takaisin. On se jännittävää. Pääasia, että päästäis nyt edes läpi itseään. Kyllähän me päästään. Ja nyt baby steps. Ohoko pomppii jotenkin raivokkaasti, kun vertaa vanhoihin versioihin, mutta ei se pitää haittaa. Mene sinä kilpikonna vaikka muualle. Noin. Ja siitä ensimmäinen, varmaankin viimeinen, Timangi. Perfect. Pyllystä kaivellaan. Ja silleen. Kivaa on. Kaikilla hauskaa. Ja koska tämä on ensimmäinen jakso ja tuo maailman lyhyin kenttä, niin mennään vielä toiseen. Oho, siinä kävi pieni lipsahdus. Oho, siinä kävi toinen. Oliko meillä täällä mitään? Ei ollut. Tää ei oo Crash Bandicoot 2. Tää on yksinkertaisempi peli, mutta silti hieno, kaunis ja... Tämänlaisten platformereiden ehdotonta kulta-aikaa. Käydään vähän pussaan. Oho, mitäs? Jaha. Siellä ollaan... Ui! Unohdettu tuota... Pistää... Hoppeli, hirvoi! Animaatio selvästikin tuohon kiveen, kun osuu vierivään kiveen. Ei vieri kauaa, kun tästä paukautetaan. Tonne ei vielä näköjään pääse. Eli tästä mapista ei siis saa varmaan vielä esti mangia. Mä tiedän, vois kyllä nostalgisoja nyt nää kentät ja... Kattoo sitten noiden laatikoiden laita, että pitäisi tehdä sitten loppuun semmonen jakso, missä mä vaan metsästän ne kaikki mapit, mistä mä en saa niitä kaikkia laatikoita. Kun mä en kumminkaan niin perfektionisti oo silleen omalla tavallaan. Ainakaan tällaisissa Crash Bandicoot-peleissä. Sieltä eläimiä, joita tarvitaan varmasti Slippery Climbiin ja sitten siihen Road to Nowhereen, bonukseen, hops. Silmään kutittaa.
Siellä on varmaan kaihi. Ei siellä on varmaan mitään. It's not a tumor. It's not a tumor at all. Me ei mitään tommosia tarvita. Mennään suoraan asiaan. Naikkoselle mops. Ja sieltä Chaddy vie meidän typyliinin. Se on jaettu typyliini, kun se on meidän kaikkia. Hei hei. Kasviksia. No niin. Hype. Factor is back hype. Voi niin, ne jäi ne kolme sinne ylös. Ei voi mitään. Koska mä oon niin hyvällä päällä ja meidän pitää saada tää Let's Play-homma kunnolla tuota tulille, niin vetää nyt vielä kolmas kenttä tähän perään. Niin saadaan tälle ensimmäiselle Let's Playlle oikein semmonen kiva ja tapahtumarikas alku. Kun nää on niin tämmösiä vauvan ensimmäisiä nämä ekaat kentät, niin päästään sitten myöhemmin repimään pyllyä auki. Kun on niin hirveän vaikeaa. Ja elämä on plakkarissa. Ylemmäs, noin. Tuo kuulosti kyllä todella väärältä, mutta ei se haittaa. Kilpparit lentää kaikki muukille. Oho, sieltä vähän käytiin parkouraa. Siitä. Aha, noita pitää siltikin paukautella. Ei toimi pelkkä maskillinen kosketus. Noi, ja vumpat mukaan, checkpointti, kilppari sanonko minne. Hypätään mankin yli. Mankille ei anneta edes huomiota. Annetaan apina noida siinä keskenään. Eli apinoida. Näistäkään ei tarvi välittää, tostakaan ei tarvi välittää. Noi. Ai että. Mitä vitsiä nämä koodaajat on tehnyt tällä videopelillä. Tuuppa sieltä nyt. En mä jaksa kattella suokaa, eikä sua. Noi. Au au, nyt pitää vähän stoppia. Eipäs polteta krässiä loppuun. Noi. Ja siitä viimeinen ja bonusrundi on jälleen kerran plakkarissamme. Minun reittäni kutiitti. Eipä ollut muuten reisi, oli muuten sääri. Anatomia kunnossa. Factorin anatomia. Ja noin. Ja sitten saatte kommentoida, että onko mun tää kommentari liian tiheä, että mä voin myös olla turpa kiinni. Mutta jotenkin tuntuu, että sitä nykyään vaaditaan, että on tämmönen rento ja rempseä puheeripuulimies. Taas meillä jäi laatikot hoitamatta, mutta siinä oli Crash Bandicoot 1:n kolme ensimmäistä mappia ja ei meillä jäänyt yhtänsä 11 laatikkoa taaksemme näissä kolmessa. Että tuota, tää on tämmönen tuleva Let's Play rumpa, humpa, dumpa ja minä olin Factor ja tämä on Romootio-kanava ilman P:tä ja yhteen ja Capsillä löydätte varmasti. Seuraavassa osassa Boulders. Ni hao.